No eikä mene. Vielä siitä. Siinä tulee hyvin kyllä karvaa heti. No. Miksei se luistele sinne maalille, Parkkovi? Mm-hmm. Olisiko siellä ketään ohjaamassa? Ei saa enää syöttöä läpi. Ja sit täällä menee läpi. Vaihtaa vähän kentällä. Mikä vaan vaihtaa. Eiks kukaan me vaihtaa? Täällä on ihan loppupelaajat, niin menkää nyt vaihtaa. Ai, nyt. Torju. Tolppa. Siinä oli jo turhan lähellä. Ja vet, no mikä rysti. Näköjään menee semmonenkin. Koitin rannetta vetää, niin vetää rysty. Toimi näköi. Lundeli oli ohjaamassa. Toimii sen oikein. Oho, nyt mä oon myös aloitukset. Rupes selvästi pelaamaan tota Utahia. Makkeli. On väsynyt pelaaja. No, kakkoskenttään jää. Miten taittu jalka tossa? Melkein samalla lailla kuin mitä Patrick Laineelle oli ikään. Ei herran tähän tulee vaan. Nyt pois se kiekko. Sieltä löytyy. Ja siinä oli ihan hyvä kuvia. Benetti tekee. Että siellä maali edessä lentää. Tatsuk. Controlled the puck, and in fact, they've dominated throughout the first 20 minutes of the game, James. They've had their opponent chasing, and when they chase,
They put the puck to the net. They've had great shooting opportunities, and they've taken them. There's the horn. Still 40 more minutes left in regulation time. We'll get to the second period. Ai, ja kyllä paljon vetoja tullut. Ohyri. They have that 2-goal lead and they can't sit back. They've got to continue to press through the second period. The Panthers continue to be the more active team here early in the second and they lead as a result. Barkov's won the draw and they're on the attack. Quick feed to Forsling. A shot. No eikä mene. Vielä siitä. Siellä maalivat jumit. Miten ei mennyt se ensimmäinen tila? Maali. Hopsasti vai? Ja laidasta läpi ja ei saanut hypattua. Oi, kopi torjuu. Miksei tuohon tullut sitä niin kunnon one-timeri rinkulla? Sieltä olisi läpi. Ai se kaatui noin pahasti siihen. Save at the right time. Great heads up play with the stick by Schmidt. Ei kun tulee tekkipus. Utah's got the puck along the boards. Slides it across. Oh, he couldn't put it past. What a stop by Bobrovsky. Siellä menis. Oh, you know he's got a great glove hand and man, does he ever show it off right there with that stop. Nyt puuttuu kaikki täältä. Yksi on. Oho. Utah's got a hold of it along the wall. Quick pass across to Kesselring. Under a minute to go here inside the second period. And sieltä menee otas kiekko. And now it's grabbed by Gajovic. Ja siit. Oiko oli hien. Ilmasta ripaasta. Ilmasta. Kato nurke moro. What a play. Great hand-eye coordination to be able to time that and tap it down. Ja siit. Oli aiemmin. Just oli aikakin loppumassa. The Panthers have already created a mismatch here tonight when you look at the scoreboard, Cheryl, but they're not taking the foot off the gas. Well, they're not, and every time they have an opportunity to shoot, they're putting it to the net, and a lot of confidence.
inspire every player here when they get the puck into that offensive zone, the reason why they've got such a heavy lead. Well, there you go. Two periods down, one more to go, at least for now, right? Third period just around the corner. Ei pitäisi kohta alkaa Spukin pappaliigapeli. Täytyy mennä niitä pelailla. Joo, okei. Okay. Tuleeko voitto? Päätelin maailma. Luultavuus vaihtaa vähän aggressiivisempaa hyökkäystä. Hayden's gained possession and his great work inside the face-off circle pays off again. Ei, vitsi kun se tulisi. Hyvin estetty syöttelin. Ei! Pois! Pois! Uhu. Kopi pelasta. Ei, kun menee liian kikkailuksi. Aha, se meni vaihtoon sitten. Oi, ja jäähys. No, se oli paha. Jos olisi päässyt sitä syöttää, niin se olisi ollut varmaan maali. No, eikä mene. Menkää nyt. Noi sieltä. Tehtävä itse, kun ei niin kuin lähde porukka hyökkään. Toki joo, alivoimalla ollaan. Niin kuin tässä, että tohon potit vain jumittaa tohon. Ja mentävä itse. Tossa, jos olisi vielä vienyt rystylle, niin olisi osunut maalivahin mailaan. Ihan kyllä oikeasti hyvältä tämä vaikuttaa, tämä uusi NR. Oi, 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 pääs. Jaha. No, miten se saa olla vapaana siinä niinku? Ja sitten on Parkkovi läpi. Ja. Ei. Koitin vähän liian hieno. Oi, menikö luistimen kautta tyy? Väliäkö sille, jos se hyväksyt? No joo, kyllä se mailan kautta. Olisi kyllä hauska, kun pystyisi haastamaan. Niin kuin pitäisi katsoa videonauhaa, että miten se meni, ja sitten haastasi. Sitten todettaisi, oliko potkumaan. Puolustus nukkuu.
kyllä nyt on vapaana, niin kuin pitääkään nyt joku pelaaja ees. Niin kuin... Täysi painekin. Pois se kiekko. Ei, niin kuin, miten Bobby torjuut? Siellä menis, mutta on kyllä loppu. Ui, sieltä. Oi vitsi. Kerkeekko tilanteeseen. Poppi pitää vielä pitää sen olla. Ja pitkä. Mä et halua vaan pitää Popille nollat, mutta aika vaikka. Parkkovi on ihan loppu. Ehkä vaan koittaa sitoa. Ei. Lokatkaa se veto. Näin. Oliko Parkkoi vielä siinä, joka lokkasi viimeisen vedon?